98. Näetkö sä tän alku intro? Joo, nyt mä näen. Pitäisikö mun ääni näytellä? So, here's what happened that night. I was walking through this really dark corridor. Like bleak pitch black, can't even see the walls. I was walking for what seemed like an eternity, when all of the sudden, I see a door in front of me. A huge door, you know, one of these big wooden ones. So I walk up to it, open it really slowly, and guess what? There's nothing there. Just an empty room. Except for the box. A cardboard box, just standing there, in the middle of the room. I walk up to it, and I can't stop thinking what's in the box. Suddenly, I notice there's a blood on the sides. My brain's almost screaming, what's inside? What's in the box? What's in the box? Then I finally open it up and... Susie's, my wife's, Susie says she's inside. I must have watched too many movies. I remember this movie. What a dream. Nearly fell off my bed after that one. Moving to a different city is a total mess. We have been unpacking for almost a month now. No wonder I'm having nightmares about it. Your former police academy classmate, not to mention your best friend, was just transferred to your precinct. And that's all the welcome you got for him. You haven't changed one bit. I love it. I hope this little therapy session is over. Wasting my time here with you actually makes me miss police work. Cold as usual. You know what? I kinda missed it. Anyways, how are you? What have been up all this time? Well, you know, the usual. Beating the suspects. Solving cases, putting assholes behind bars. Becoming the top officer in this shithole of a precinct. Not acting like a little coward. Me, a coward? Man, you just told me you were afraid of boxes. Fair point. For what's worth, it's good to see you again. Ah, screw it. I've missed you too, you annoying son of a bitch. Tommoset päähenkilöt. True friends. Yup. Wait. Weren't we supposed to go somewhere? Dispatch called half an hour ago, John. So, wait. We have been sitting on the coffee where there's a hostage situation. Normaali poliisi tää. Kumpikohan ajaa? Se on varmaan se. Joo, se on. Joo, okei. Eli VRD. Tää on ihan niinku swattia. Mä tarkistan roskikset. Roskikset seis. Mitä roskikset seis? Roskikset clear. Okei, mä ammun. Hei, niin apua. Mistä tää tekee ton? On the ground, man. Get down now. Okay, suspect. Otan kiinni. Se oli siviili. Okay. Jos mä työnnän taas oven auki. Ai niin, se on okay, tohon sun. Tuolla on todistusaineisto pöydällä. Miten sä haluat hoitaa tää? Mennään sisään. Joo. Mene sisään varovasti, mä tuun perässä. Seis siihen. I have nothing to hide. Okei.
Varo, ettei se ammu sua. Miss? Tuolla. Okei, se ampuu. Sitä kutsutaan sitä viimeiseksi virheeksi. Sano epäilty, jos sä näet. Toinen! Aseistettu mies. Joo, mulla kestää hetki, pohjoisessa että pääsin tähän, että... Mä kuolin. Joo. Tässä kuulee aika nopeasti. Joo, tää on vähän. Oho, mä ammuin siviili. Ammu siviilejä. Jos tää on oikeesti ihan niinku svatti. Joo, mä aina hetki kestää, että mä löydän tästä. Joo. Että varsinkin, että miten mä painan samaan aikaan pussytalkkia ja teen muuta. Ja... Kyllä se tästä. No niin, nyt voidaan arrestata. Uudestaan. Miten tää pistetään? Ei. Aha. Tosta. Älä paina sitä tulitusnappia, sä oot tappanut svatissa monta epäiltyä sillä. I know, kiitos muistutuksesta. Makkaria. Täällä oli rynnäkkökivääri-tyyppi vessassa. Täältä taitaa tulla epäilty. Mä oon paikalla. Okei, okay, se ei ollut epäilty. Onko se epäilty? Noniin. F. Great F. Oh, tää oli hyvä. Haluatko uudestaan vai seuraava? Seuraava tietysti. Haluatko ääni näytellä taas? Sure. Enteri jopa. Freeze! Now, me and my partner here don't have a lot of time on hands. So don't waste it and tell us what we want to know. You got it? Ole hyvä. Yeah, I got it. What were you guys doing here? Nothing really. The plan was to stick around this place for a bit while we wait for one of our guys to call us. And then, as soon as he did, we were supposed to be go... Oh shit. Never mind, going nowhere. Forget I said that. Going where? Going where? Tell me before I use police brutality. All right. Just stop yelling. It's the warehouse on Amora Street next to the apartment complex. Now, I don't know a lot about it, but it seems that warehouse is loaded with weapons. I overheard guys talking about preparing for something big. Preparing for what? No idea, man. Honest. I've been with these guys for like 4 months. They ain't telling me shit. I said, I said. I'm serious. I don't know. Preparing? Please. For? I'm telling the truth. Please don't hurt me, man. I don't want. I think he's telling the truth, John. Hey, we got a lead. That should get us somewhere, right? Come on, let's check this warehouse out. Saikku voi odottaa. Plus, se oli luultavasti mä, joka ammui sun. Nää, se siinä lenteli luoteja edestakaisin, ettei oikeastaan tiedä. Sitä paitsi mä otin kahteen otteeseen itselleni osumaan. Niin ja siis noi on tosi hyviä ampuu, noi epäilyt. Ehkä me saadaan kokemusta tässä tai jotain. Okei, kolmalla. 1, 2, 3. Ah, toi oli ihan hyvä. Nyt tulee joku. Hotline Miami-taktiikka. Ja ne tuli päälle. Joo, ne tuli kohti. Mä katon. Joo. Vessa. Mä katon. Clear. Mä katon tämän biljardihuoneen, mikä tää. Ups. No, se antautui, mutta it was too late. No, se oli työtapaturma vähän.
Sieltä tuli vähän lisääkin. Flashbangina taas. Siinä oli siviili. Officer olen Richard. Haavoittunut. Tuolta tulee lisää. Hoida itses, hoida itses. Epäty. Hyvä. Okei, sieltä tulee. Tulee. Ota joku paikka nyt, älä ole siinä. Niin, otin osumaan. Hoidan itteni. Yes. Mä ajattelin ihan... Mä pistän sisään niinku ton flasherin. Mä ammuin sitä, mut se ei kuollu. Jees. Pitäisköhän kattoo toi... Alahuone. Jop. Joo, pidä sitä pitkää sivua. Siviili pohjoisessa. Alahuone, katsotaan yhdessä. Okei, okay, clear. Katsotko sä pohjoisen huoneen vaikka? Joo. Police, drop your weapon. Ei oo ketään. Joo. No reetteli, näissä huoneissa on pakko olla epäiltyjä. Monta se epäiltyä me ollaan saatu? 1, 2, 3, 4 on kiinni. Eli 3 puuttuu. 3 jäljellä. Oh no. Pohjoinen vai etelä? Pohjoinen. Siviili. Otan kiinni. Työnnän siviilin pois. Noin. Miten haluat mennä? No... Tänne vessaan varrynni. Joo. Siviili. Sit ehkä flashy tonne makkari. Jees. Mulla on yksi. Onks sulla enemmän? Jees. On mulla kaksi. Eli jos mä avaan tästä näin, niin sä kimmotat sen sisään. Jep. 1, 2, 3. Get down now! Heads up! Okei. Okay. Valitettavasti toi ei kestänyt hirveesti, se olisi antautumassa enkä lyönnin jälkeen. Katsotaan vessa vielä. Otetaanko rynnäköllä? Niin sä huomasit ton noin. 1, 2. Eli yksi jäljellä. Katsotaan komero. Epäyty. Siellä. Epäyty. Joo. Jos mennään... No ne, okei, okay, ihan sama. Okei, okay, nyt... Tää pitäisi olla tyhjä, mutta otetaan varmasti. Joo. Sitten vessa. Jos mä avaan, niin... Sä suojat. Joo. Okei. Okay. Noniin, sit siellä on varmaan ainakin se siviili. Joo, se siviili pitää poimia sitten todistusaineisto. Siviili lähti juokseen. Shiftillä voi itsekin juosta, se menee vessaan piiloon. Noin. Nyt itse asiassa tulee täältä aika... kaikki. Get down! Hands in the air! Hands up! Tuossa... Täällä olisi vielä huumeita. Noniin. Aika hyvin. 7100 eikä kukaan niinku... Kukaan tärkeä ihminen ainakaan kuollut. Okei. Okay. Mä yritän olla apumatta enää. Tässä on se yhtä vaikeeta kuin SWATissa. Okei, okay, painan enteriä. Se tosiaan.
Jee! Mut ei... Okei, siis eikö vieläkään riitä? Toi ylimääräinen lyönti, mitä mä löin... Anoittaisesti just off weapon. Mikähän se niistä oli? Niin. Mutta on selkeästi parempi. Selkeästi eikö parempi. Eikö vieläkään päästy? Se, paina enteriä, niin selviää. Hetkinen, miksi mä oon vanha rikki? What? We were both silent most of our way to the warehouse. But I could read John like an open book. He was excited, like a little kid on Christmas Eve. Almost couldn't sit still. I like this about him. His commitment, his passion, his energy. Me päästään ampuun rikollisia! In moments like this, I understood. Me and him, we were born to do what we do. It all felt just right. Wait, hetkinen, jos saas kerrot tätä tarinaa vanhana, niin sehän tarkoittaa sitä, että mä en tuu selviämään tästä. Mä kans vähän huolestuin, että okay, kelle mä kerroin tätä. Nyt mä lapsille sä selviät tästä. Silleen, mä en tuu selviämään tästä. Kampanjan aikana, kun... Okei. <Okay. laughs> Oi, iso huone vasemmalle. Flasari, olisiko flashbang sisään? Joo. Jos sä pidät sen... Tää on niin brutaali peli niin monella tasolla. Emotionaalisesti brutaali. Haluatko sä heittää flashbangin vai heitänkö minä? Voi heittää. Okay. Mihin se piti heittää? Tuu mun taakse. Eli jos sä saat ton keskelle about, niin se valaisee huone. Joo. Kolmannella. 1, 2, 3. Epäyty. United use of force. Ai niin, se kuolee noin helposti. Joo, ne kuolee noin helposti. Pari kertaa nyrkillä ysäyttää, niin se on... Varasto sulla vai... Sulla on vähän semmoset rautanyrkit. No semmoset hirveet muskelit, joo. Etelä. Joo. Avaan kolmanna. 1, 2, 3. Tiirikoo. Okei, okay, ready? Heitäks mä sinnekin flash? Joo. Vai mennäänkö vaan? 1, 2, 3. Hands up! Lyö vaan kerran. 3 kertaa on liikaa. Näin mä. Mä viskaan flashyn. Joo. Hups. Mä ammuin varoitusleikauksen päähän. Pohjoista tulee tosi hyvä. Ehkä olisi. Tapoit. Tuolla oikein. Se oli siviini. Varoituslaukaus päähän. Joo, okei. Okay. Okei, flashbangin mennään. Sä viskaat tonne noin. Kyllä se varoittaa. Älä ammu enempää, tai siis ei, älä lyö sitä enempää, se kuolee. Otan huumeita tosta, noin. Kuolee raukka. Jos sitä täytyy 2 kertaa lyödä, niin... avassa toi, niin mä viskaan flashbangin sinne. Okei. Okay. 1, 2, 3. Tiirikoit vaan. Ei kiirettä. Okei, tässä voi näköjään pistää flashbangin takaisin, että... Okei. Okay. 1, 2, 3. Tuo on siviili. Siviili tuolla käytävällä. Ota sitä aiempi siviili. Mä tiedän tähtää siviiliasella. Meikö sä siviilin taakse varmistamaan? Somebody help me, apua. Be silent. Apua, be silent, uh-oh. Patti, we have a hostage situation. Epäilty. Tässä voisi teltata. Flashbangi tänne. Joo. Mä avaan ja sä flashbangi tätä. Joo. Se meinas puukottaa tota naista.
Joo, flashbang oli hyvä. Se meni tuolta ikkunasta läpi. Joo, sä olit niin vahva heittämään. Pitäisikö iso varasto kattoo? Joo. Otetaan iso varasto. Eikö mua pelottaa, että joku tulee selkään jättää? Ootas hetki. Mulla ei enää flashyjä. Mulla on yksi. Avaat mulle oven, niin mä viskaan. Okei. Okay. Yks, kaks, kolme. Tää on selkeesti ysäriä, kun on flashbangia käytetään. Antautu. Joo, ysärillähän niin tykkäs kylvää niitä flashbangeja ympärillä, noi poliisit. Sitten johtava kuolin syy eli vessat. Älä siis, mulla Rainbow Sixissä aina kuoli niinku mun tyypit kahvihuoneisiin ja vessoihin. Jos muistat tämmösen ysäripeli. Epäty! Mitä mä olin... Mä jinksasin nyt tän jotenkin. Niin, sä sanoit, että mä kuolaan vessaan. Siis vessat on taas täynnä epätyjä. C plus, mitä? Okei. Okay. Panenteria vaan. Jos mä olisin tiennyt, että mä olisin käynyt nyt keräämässä kaikki jutut tästä, mutta... Okei. Okay. Panenteria vaan. Okei, okay, me päästiin eteenpäin. These papers say that the items in this warehouse are the property of Stone and Roberts, one of the top arms manufacturers and distributors across the country. They've got contracts with the FBI, CIA, the Army, multiple PMCs. Hell, I think our precinct is equipped with some of their stuff. You know what's weird? If these papers are right, then there's tons of explosives here, under my feet. Look at this ledger. C4 type explosives, time controlled explosion system. There's enough here to make life, what about 100 bombs? Why would they need that? Oh no. Ring, ring, ring. I'll get it. Wait, we should try to trace the call. Great idea, Johnny. Now, let me just go get the tracing equipment. Oh, right, I don't have it with me, since we are, you know, not in a TV show. I knew that. Whatever. I'll get the phone. Hey, we are almost at Stanislavski's house. Are you guys all done with the cargo? Yep, all done. Duh. Wait, Carl, is that you? Yep, it's Carl. Don't sound like Carl to me. Who is this? Cops, shit! Crap, they hung up. Great acting, Carl. Did they say anything? Yeah, they were saying something of Stanislavski. Stanislavski. En mä näitä osaa lausua. En mäkään. Siksi mä alkan naurattaa. No, tää voi lausua joka tilanteessa ihan eri tavalla. Niin, ja tässä käy. Joo. Stanislavski on... Miks mä en lausu tän taas uudestaan? Kevin Stanislavski, a young film director. The rising star of Primrose Studios, and a guy who knows a lot of people. Dangerous people. Like Elon Musk. Anyways, I might know where they're going. Get in the car, I feel like we don't have much time. Saikku. Oh, päästiin tästä läpi, vaikka mut ammuttiin. Niin. Sairausloma voi odottaa. Niin, mutta kyllähän sä niin kato... Tuohon tarinaan mennessä sä olit jo täysin toipunut, joten... Niin, koska meillä on TV-sarjassa.
Siis tää oli ihan jäätävä hyvä. Ah, NP5, eli konepislari saadaan. Joo, ja tota... Joo, sillä mä haluaisin äkkiä kokeilla, että pääseekö sen mission läpi, että sille vaikka sit menis sen uudestaan, niin sit et se on jotenkin unlockattu. Pippurisummute. Joo. Onko se nyt parempi? Sillä on varmaan tosi, tosi huono kantomatka, mutta sillä voi kiduttaa epäiltyjä. Jes. Sä oot kans mennä rock and roll. Joo. Flashbangit on kyllä niin, niin tärkeä osa, että... Ja ensiapupaketti, että... Sä näköjään saat takaisin pisteitä tuolla ensiapupaketin käytöllä. Tai se poistaa penaltin siis, että... Joo. Okei, okay. Yes. Okei, okay, sulla on pepper spray, mulla on toi lockpick. Jep. Kevin Stanisiski. This is the police. Open up. Weird. It's like there's no one around. Yeah, sure is weird. Wait. Get down now. Wow. These guys sure are trigger happy. You ready? Yeah, let's do this. Toi on aika paha. Niin tossa on heti todennäköisesti joku. Avaako se vaikka? Flashy. Lataan. Varo. Pohjoiseen. Siviili. Ota kiinni. Okei, nyt tää meni aika teurastukseksi, mutta ihan ok. Mä tykkään tuosta ovista, mistä näitä saa. Okei, miten sä haluat mennä? Tossa oli... Otetaanko makkari etelästä? Joo. Pistätkö sä flashyn sinne vaikka, jos mä avaan? Ah! Joo. Täällä olisi vessa. Siellä on panttivankitilanne. Onko? On. Okei, okay, mulla ei oo enemmän. Avaa ovi, mä heitän flashyn. Okei. Okay. 1, 2, 3. Go. Vessa sitten. Joo. Se on lukos. Niin, mulla ei ollut tota... Mulla on. Tiiriko auki. Siellä on varmaan todennäköisesti, koska tossa ei ollut ketään. Okei, okay, jos mä avaan, okay. Niin... Okei. Okay. Yes! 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 Okei, etsitääs kaikki todistajäänestä. Joku on kokannut täällä. Joku on kokkeli. Get down now. Jo se zombie kyllä DLC on varmasti tekee tästä vielä hankalampaa, koska sun täytyy miettiä, että onko se niinku zombie vai ihminen. Okei, okay, ollaanko valmis? Joo, ei kai täällä muuta oo. Joku on pelannut täällä. Onks tää nyt switchi vai? Tätä on switchi olla. Se on. Onks se raskauttava? Otetaan mukaan. Mutta täällä välillä on tällaisia valoja näissä tämmösiä... Hei tässä! Oo, nice. Näissä on tällaisia vihreitä ja...
sinisiä ja punaisia valoja. Joo, artisti on vähän tykännyt leikkiä tämmöstä kiffi- tai PNG-animaatiota näissä. Mikä tietysti tekee tästä siis eletyvän näköisen. Ulkona niin sataa. Joo, tää on vähän tällai, että niinku tekee mieli painaa näitä. Niin, se on se gamer-refleksi. Okei, okay, etteriä. D. D. No kyllähän me ammuttiin kaikki siis, että ei sille voi mitään. Ja paljon pitää saada, että pääsee läpi. Pääseekö teillä läpi? I'm sorry, please. God, I'm so sorry. What are you talking about? Sorry for what? I helped them. They made me do it. Do what? Tell us. I put a bomb in a studio. A bomb? At the movie studio? They made me do it. I didn't want to, but they... Please believe me. John, let's go, right now. I have no idea if he's lying or not, but we have to see for ourselves. What about him? I called dispatch. Our guys are on the way here. They'll deal with him. Now come on. Joo, ja siis meidän täytyis vaan 500 pistettä enemmän saada, niin me saatais toi auki toi. Okei, eli D ei niinku riitä. D ei riitä. Tai siis on toi pistemäärähän se on, mikä ratkaisee. Elikkä niinku paljon sautat niitä elävän. Eli niistä täytyisi ilmeisesti ottaa elävänäkin niitä epäiltyjä, eikä vaan niinku ampua sarjatulolla pääsääksä. Ups. Okei, tää on normi spatti ongelma. Mut joo, tässä pelissä näköjään toi on aika paljon tarkempi siitä, että hoidetaan poliisit